Joo, mennään tota sinne telttamestaan, siis mistä otetaan kupilliset ja nautitaan ajastamme. Pystyy vähän tulee sit rentoutuu tästä rannalta. Näissä on. No, täällä on täydet festivaalit menossa. Kyllä, täällä on siis. Tää on tosi yleinen tapa niinku korealaisilta niinku nauttia alkoholia ruoan kanssa. Hei! Olen mä enää. Joku vielä keksii jotain herkuteltavaa tähän vai? Joo, kai me nyt jotakin. Busan에 가면 해 먹어야 됐죠. 그리고 내가 밀프랑 조금 우리 음식 전문가니까 밀프랑 조금 얘기했는데 버전으로 되게 새로운 신기한 거 좀 먹고 싶대요. näyttääpä viihtyisältä pikkupaikalta. Niin, siis tää on niinku tosi. Siis noille ihmisille, ei noille ravuille. No ei taas, tässä on sama juttu kuin viimeksi, että. Niin. Merimakkaroita. On merimakkaroita, on lobsteria. Kaikenlaista. Namia. Kyllä taas joku se taas kuolee tietysti, kun me tonne sisään astutaan. Veitsi napsahtaa tähän. Mennään tähän. Tässä on hyvä 4 paikkaa vapaana just. Näyttää hyvältä ja viisi. Kuoleeko joo? Täällä on tämmönen trooppinen ilmasto. Eiks mä tonne toiseen? Kalakärryä. Trooppinen ilmasto. Joo. Tää on kyllä aika eksotinen. Tää kyllä pitää repuun siellä. Mun suri on? Sami pyöjönyt, papa. Oho. Mikä se oli? Se jumale. Älä tapa mua. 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 Ihmettä oli. Se jumale. Totta, totta. Tuolla on ihan kaikki kondiksi. Hata murollu omeso. Ei apajun. Ottan koja? Suri nanne. Tulee sieltä. Arke jakkaan ke kok i suri nanne. Näiden tota vesi. Kyllä se nyt. Nyt lähtee. Oh, pilpu kuse saltossa. Ei futokkeisenne. Kylmä. Kylmä se monta vuotta. Ois kylmä. Ois kylmä. Aita muri ketsiä. Panjoni pala muri se. Mä halusin kokea sun vielä, että se on meriveri. Se on tuolta. Tippaat sinne sitten seuraava satsi. Tulee kun on suolainen. Toi on niin kuulia, että se tulee suoraan merestä. Syödäänkö me hummeria? Ei oo maistettu vielä. No, hummeri. Tällä kevyesti, kasuaalisesti hummeri. Mutta niinku tällä jälkkärin. Jälkkärin hummeri. Se on ensimmäinen kerta, kun mä sitten kuulen näin, mutta mikä ettei. Telia Pekka. Lopsta hänet. Kylmäs. Kossu? Ah, kossu toi itse? Yli kossu. Ah, niin. Kajika kossu. Ah. Niin kroke. Niin kroke. Kossu. Kaikki tämmöiset maistetaan läpi. No niin. Siis, hyvä jälkkäri. All right. Se tulee sieltä. Nyt lähtee. Se on kyllä ihan älytön koko. Tuolta pappi. Siis toi mustekala. Aa, mustekala. Nyt kuulostaa ainakin niin väkivaltaiselta noi veitsen iskut tuolla, että sieltä varmaan tulee tää. Ai tää. Ja se tulee elävänä. Taas. Mä pyydän kaiken. Samimaan jom kurutsi. Bilpurong billeen은 그냥. 문제 없어요. 저번에 맛있게 먹었잖아요 또. 이미 한번 먹어봤으니까. 우리 전주에서 또 먹고 왔으니까. 근데 왜 이렇게 예쁜? 이나 뚫었다. 아까 막 이제 막 호구 때문에 좀 소름에 나 이다.
Nyt. Onko voitto lähellä? No niin. Dippailusta meitä. Se on puttunut tekkäsi kitarinen kanssa. Kötä missä? Ilburo. Ilburo. Bugger. Tää on kyllä hurjaa, kun se tarttuu sun kieleen. Se on jännä fiilis. On. Katso. Järjestettyy maa tossa. Katso. Kiitos. Yes, 일부러 붙였다가 지금 후회하고 있는 것 같아요. 너무 이미 좋아가지고. 아, 딥. 야. 너 에이 단 토트. 아니 그. 뭐 또 왜 봤어? 레이. 에이 리바. 코티라. 나 마우리 파이스 또 하고 레이키야. 다음 그래 하고 또 무슨 다. 근데 맞아 이거 왜 왜 하는 거 에리 ei niinku kovin niin mitä ei kovin usein kyllä tuu saa. Ja tää on itse asiassa ensimmäinen kerta, kun mä syön niinku tämmöstä. Tuolta merästä löytyy kyllä niin omituista. omituista, mutta silti aika herkullista. No. Mä pyydän kaikilta anteeksi, mutta mä en pysty. Me ymmärretään. Mutta niinku kaikilta muilta. Aa, niin katsojilta. Niin. Oi, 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 nyt! Kovaa kaunista. Mennään tämän päivän puolella.못 먹을 수도 있죠. 뭐 생선이나 그런 거 괜찮은데 이렇게 약간 살아 있는 거 뭐 좀 징그러울 것 같은 거 좀. 아예 산낙지 안 먹는 사람 되게 많아요. 약간 그럼요. 느낌은 약간 이렇게 손을 집어서 이렇게 막 뜯을 것 같은 그런 거 봤어요. 방송에서. 되게 하드코어 락하게 생겼는데요. 마 시로 just 가스비스에. 오케이. 고맙다 기타. 어, 근데 너무 예뻐. 저기 뭐 익혀주는 게 있나 저 포장마차에 라면? 저기 오이 잘하나 보네. 아니 나 뭐 하는 거야 이 아저씨. 놀래고 싶다. 복수죠 이거. 아, 되게 컨트롤 잘한다 근데. 시소. 스파마거리. 스퀴드. 시노 오이스테리아 야 sitten yes, 뭔가. Yes, yes. 뭐냐? 이거 시르다 오이스테리. 됐다 사 수르바다스 슬라이. 아니 빌레랑 빌푼 정말 잘 먹는다. 그리고 파렴비 그 샵. 빨리 빨리 한 번만. That's the real deal. 빨리 한 번만. 우포됐어. 진짜 맛있어. 완전 소스. 어디서 텍스처리 되는 게 셀러서. 어디서 텍스처리 뭔데? 에이제 마쿠. 어떻게 불러 다한 이거 파이브스다. 미타 이랬다. 후다 시트로는 뭐야? 이런 거? 아, 나 어떤 말? 달달해. 어다, 고래 보이가. 이다 오이스. 응, 매니. 자, 마마의 맛은 소스. 네, 네. 자, 이제 뺄까. 아이반. 어디 se tekstuuri tietysti. Näitä, täältä vaan poimitaan näitä. No niin. No miten tää näyttää, että täällä on pekonia täällä linjassa. Oho. Meripekoni. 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 Mäkin on perhän kovia. Niin jo. Oi saa. Varokaa hampaa tänne. Oi saa. Varokaa hampaa tänne. Mitä ihmettä? Oho. Mitä sä syöt? Mitä? Mitä paskaa? Mä en tiedä, kuka on ensimmäisenä keksinyt jauhaa tätä näin kauan, että tajunnut, että tää on oikeesti syötävää. Onpa erikoinen ruoka. Joo.
Tosi jännä tuo jälkimaku. Missä meripekonissa? Niin, meripekonissa. Onko se vähän pekoninen muuten tuo jälkimaku? Onko se vähän pekoninen muuten tuo jälkimaku? Oho. Joo, Joo, tää on niinku kokattua. Onko tää niinku parempi? Tää on paljon iisimpi. Ai niinku maultaan vai? Jumain on pujadiri. Tää on niinku ankeria, niin on ihan jees. Markkina, niin. Tää niinku miljoa itseasiassa aivan niinku. Niin joo. Tota, mites Busan? Päivän verran olette niitä. Ui, Busanista ja tosi mukava paikka tää on. Joo, mä en ole koskaan maistanut siis hummeria ja aina kiinnostanut, miltä se maistuu. Tää on tosi hyvä. Oh! Häytmää. Mut tää on sitten, tää on jo niinku tällaista, kun se ois niinku jo liha. On tosi, toi on silti tosi hyvä. Moro. Jörkeä hyvä. Joo. Mikä oli tänään niinku meidän syödyistä ruuista, niin kuin mikä jäi kellekin, mikä niillä mieleen, että mikä oli paras? Mulla oli yhtä shokkia. Ai niin kuin maultaan vai niin kuin mitä? Nää niin kuin ankeria, ne oli ihan jees. Okei, okay, ankeria. Se, niin kuin se, missä oli soossi, se marinadi. Niin. En mennyt sanoa, että mikään pahaa olisi. Mut mun suu ei vaan kestä tota, niin kuin tuntumaa, mikä näistä tulee. Niin, niin. Se on vaan fakta. Mm. Ville, mikä oli paras tänään? Joo, ei mut siis tää on jotenkin tota, siis tää koko kurssi. Siis tää, joo, siis tää koko paikka, että me ollaan nyt jossain teltassa. Niin. Merivesi tossa pörrää meidän eessä ja tää kokenut rouva tuolla paukuttaa jotain eläimiä hengiltä, niin nähdään mitä siellä tapahtuu. Kuuluu vähän siis meille tulee tällaisia niin kuin, meille niin kuin jo lajeenakin, niin kuin, saatikaan ruokana aivan uusia tota, juttuja tähän näin, niin aina oppia, kiva oppia uutta, vaikka se onkin sitä, että sä tapat sen ja syöt sen, mutta niin. No niin. Mut Ville kuvaili sen hyvin kanssa, että tää just, että niin kun tää kirjo on kans niin älytön. Tässä on hirveän paljon myös, mitä mäkään en ole koskaan edes nähnyt tai syönyt. Nähnyt, niin. Ja se hämmästyminen tänne on kuitenkin aika semmonen arvokaskin. Niin, että hyvä, että tuli. Markkina. Siis tää niinku miljoo itseasiassa aivan niinku super. Niin mä en oo ikinä välittänyt ravintoloista sen niinku. Tämmönenkin on niinku, tässä on oma niinku, aika niinku uniikki fiilis. Jep. Ei tuu heti mieleen, milloin olisi viimeksi tämmöisessä miljoon. Meri on 50 metrin päässä. Niin, ja tuossa jatkuvasti pumpataan lisää niin merta tähän niinku meidän eteen. Niin. No mites Busan? Busan on ollut tosi kaunis kaupunki. Okei. Okay. Tykkään tästä miljöstä. Tai niinku tosta kaupungista. Kaupunki näyttää ja joo, miten se tuntuu elävän. Kyllä mä tykkään. Joo. No, mun mielestä nyt kun tässä ollaan, niin ensisijaisesti niin kuin tuonne meren kaupunki. Mutta mä tykkäsin Kamtsonissa nimenomaan sitä, että tota, siellä näkyy, mä olin lähinnä sitä pelkkää hökkeliä ja sitten näet laakson välistä pilkahduksen merta siinä, varsinkin siinä auringonlaskuaikaan. Niin. Se nyt jää ehkä mulle, jos joku sanoo Busan, niin. Mitä jää parhaiten mieleen? Niin, se saattaa tulla se niin kuin mieleen. Plus ehkä niin, ehkä tää kattaus tässä näin. Tykkään aina tulla tänne. Jaa, ramyun. Kyllä, ramyun. Jaa, chogo. Chogo. On muuten hyvä. Joo. Tää on ihan uskomatonta. Mihin tää kaikki ruoka tää menee? Mihin tää menee? Heißt, jetzt muss ich nur schauen, ob es das ist oder nicht. Ist es das? Oh!
낭만 포차. 아 포차 그 포차 그런 거. 와 진짜 제대로 갔네. 제대로 갔네 진짜. 제대로 갔어. 와 나도 저기 가야지. 그런데 가야죠. 간수 코차. Hello. Are you open? Eating? Three? Ja, wir drei. Oh, die Fokus. Oh, Bad baro baro 앞이잖아요. 엄청 좋은 자리 잡았네요. 그러네요. Ich hätte nicht damit gerechnet, dass unser erster Abend mit so einem Essen endet. Draußen? Ja. Okay, also du nimmst es dann und schneidest es dann ab einfach. Das hast du verstanden. Es ist voll die geile Idee, einfach dieses Ding hier aufzumachen und man hat den Blick nach draußen. Geil. Aber solche Gerichte, finde ich, kriegst du bei uns bei keinem Asiaten, oder? Mhm. Ist ja auch koreanisch. Uff. 그렇죠. 저기는 포차라는 개념이 없죠. 맞아, 포차. 아, 이거 richtig Hunger, ey. 그쵸? Das ist alles drei. Ich wollte mir nicht. Das ist alles. Ah, aber hier ist es schwierig. Lukas, was willst du denn? 그림이라도 있으면 좋은데. 그림이 없다. 없다. 너무 어려워. Was soll ich hinlegen oder geht es? Der scannt das jetzt erst. Yes. Was ist Dolmunoga 번역이 되나? Also Octopus, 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 Octopus. Octopus, Octopus. Also Octopus, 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 Octopus. Jawohl, also eigentlich gibt's immer Octopus. Voll nice. Ah. 그냥 한국어를 영어로 그냥 바꿔놓은 거네. 어, 발음만. Also ich finde, ihr habt ja am Anfang 4 gesagt, das finde ich, hört sich auch geil an. Fishing Hurong, keine Ahnung. Also ich habe ja keine Ahnung. Ich bin offen für alles. So, ja, aber wir können auch die 4 nehmen. Also mir ist echt egal. Für Getränke ist es auch ein bisschen. Okay, aber zum Essen haben wir, ja? Ja, bestell schon mal Essen. Okay. Set for. 호롱이 돌무를 사나 낚시 호롱이. 호롱이! 호롱이가 도대체 뭐야? 어, 낙지 호롱이 드실 수 있어요? 어, 낙지 호롱이. 저도 처음 들어보는데요? 다니엘 먹어봤어요? 호롱? 호롱 저도 안 먹어본 것 같아요. 호롱이. 어, 낙지 호롱이. 낙지 호롱이. So, but for... 한국은 처음이시죠. 한국은 처음이시죠. 전 komplett ausgeschlossen gerade. 네, 좋게 해. 맞아, 맞아. 되게. 어, 설마. 보여주시나 봐. 진짜, 진짜. 옥토퍼스 시푸드 사함. 아, 나 너무 저 눈 좀 봐, 눈 봐. 아니지? 오마나. 오, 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 But is it cooked octopus or alive? Ikim 문어입니다. Ikim 문어. 야, 오케이. 아, 번역비 없었으면 어떻게 할 뻔했어. 아, 번역, 번역. 바이 더 옥토퍼스 hat mich jetzt gerade schon mal kurz geschockt. 오, 너무 푸짐하게 잘 나오네요. 이 호롱이요. 오. 요소 갓김치. 아, 갓김치. 갓김치. 응. 이 김치 아마. 김치. 아, 갓김치가 나오네요. 갓김치. 오. 되게.
Was macht das? Ah, oh, oh, guten Tag. Digga. Aber das muss ich jetzt schon mal fotografieren, was ich da esse, weil dann wird bei uns wahrscheinlich gut. Jeder sagen, um Gottes Willen, was ist das? Gehungert. Oder? Ich glaub, das ist echt gut. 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 Echt Du hast schon vorgegart? Ja, ja. Das kann man essen direkt. Also probieren wir es. Du bist Gott. Das steht doch gar nicht drauf, meinst du? Tja, sowas kriegt man bei uns nicht. Die sehen nice. Ach, das ist gut. Oh! Oh, meine Anwendung war wahr. Alter, diese Schnecke macht mich fertig. Das können Sie sich anschauen. Wie findet sie es? Sie bewegt sich einfach die ganze Zeit. Ja. Lecker. Würzig. Okay. Erster Ausbruch. Digga, die Schnecke muss durchbleiben. Wir wollten Seafood, wir kriegen Seafood. Also eigentlich nicht. Oh, kredo 매운 양념인데 그렇게 거부감은 없네요, 친구들이. 저 정도 배고픔은 뭐 다 들어가야 돼, 지금. 아, 너무 배고파. Ich finde so geil, wie diese Beine, als hätten sie sich so von selbst herumgeschlungen. Es ist okay. 맛있겠다. Ja, ich finde es lecker. Das ist echt gut. Soll ich mal wenden? Ich glaube, die wird es schon sagen, oder? Echt lassen und warten, bis die sagt, Luke. Also mit dem zerschneiden wir es und mit dem wirren wir es um, oder? Du musst immer eine Schere dabei haben, habe ich gelernt bei Galileo. Wo in Korea? Ja, die essen ganz viel mit Schere. Oh, ja. <웃음> 보고 있게 돼, 저렇게. 오! 아, 아, 맛있겠다. Wie geil ist das denn bitte? Das Restaurant von der Location und auch das hier sieht richtig, richtig, es sieht richtig geil aus. Ja. Also es ist super krass. Ich nehme jetzt mal hier so einen Oktopus einfach. Schmeckt schon mal. Mmh. Lecker. Würzig. Okay. Das geht mal so weg. Also ich finde diesen Oktopus. Oh, 젓가락질도 제법 하시네. 그러니까. Also ich finde, gehört jetzt so dumm mit Steck und so essen. Dann wisst ihr, was ich am meisten feier? Den Oktopus. Was denn? Lecker. Mhm. Muss so eine gute Schärfe hat, aber man halt alles noch schmeckt. Ah, oh, okay. Es ist so gut, dass wir offenes Fenster haben. Ich würde so schwitzen und es weht einfach weg. Digga, willst du das Schwein haben von mir? Kann ich nehmen. Ist es das? Mhm. Felix, wenn du ein bisschen Fleisch willst, ich habe dir das ganze Fleisch rausgepult aus Versehen. Mhm. Also, ich kann mit dir zusammen essen. Danke. Und Kugel am Morgen? Und was ich überhaupt nicht mag, sind Sachen mit Fleisch. Also ich bin eigentlich ein Veganer. Ah, 채식주의자.
Also ich bin als Fleischesser quasi aufgewachsen, auch von meiner Familie her. Und dann habe ich meine Freundin kennengelernt und die war zu dem Zeitpunkt schon Vegetarierin und dann später Veganerin. Bleibt als logische Konsequenz eigentlich nur übrig, dass man vegetarisch isst. Mm. Octopus, okay, ich weiß nicht, Schwein brauche ich nicht unbedingt. Ja, 해산물까지는 괜찮고, 그래도 다행이야. Also die Vorspeise ist nice. Das ist. Du isst einfach nur Yuzu Hakimchi. Ah, Hakimchi. Yuzu Hakimchi. Okay. Das hat eine richtig geile Würzung. Was ist das? Das ist der Pilz? Nee, das ist Kimchi. Das ist so Kohlzeug auch. Glaube ich. Vielleicht ist auch Kimchi nicht nur Kohle. Ich weiß es doch auch nicht. Frag mich immer, dass man das nicht mehr kochen muss. Ich weiß es nicht. Ich weiß es aber gar nicht. Oh, 요건 초 둥갓김치. 야, 그리고 이게 남도 김치가 이게. 저 양념이 그냥 어. 일품이죠. 야. 야. 맞아, 맞아. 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 너무 잘 먹어. 진짜 잘 먹어. 오, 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 오. 야, 맛있네. 저 schmeckt dich nicht aus. 진짜 ever. Sorry. 김치를 고추장. 와, 새로운데요, 이거. 정말 빨리 노래가 나오고. Aber das bekommen wir sowieso nicht, oder? 아, 저거 맛있겠다. 참기름을 또 찍어 먹는 거예요? 와, 독특하다. 야, 저거 밥에 올려 먹으면 맛있겠다. Egal. Ja, aber das haben wir heute schon öfter von einem Teller gegessen. Wir teilen schon ziemlich brüderlich. Ja, 처음 봤어요, 이런 맛. Richtig geil. Wir essen sogar zu lang für die GoPro. Geht auch nur noch ein Schritt. Dann Teller. Egal, das ist in Ordnung. Ja, aber das haben wir heute schon öfter von einem Teller gegessen. Ach Gott. Ich bin eigentlich echt voll, aber es ist einfach lecker. Sag mal, euren Rücken ist gut, oder? Ein Rücken? Ja, ja, dann. 모두의 즐거움. MBC Everyone.